Moi vaan moi ja erittäin hyvää perjantaita. Mä ajattelin nyt tehdä teille tällaisen kuin What's in my phone videon, koska tätä oli pyydetty todella paljon esim. Instagramissa. Joten mä ajattelin, että mä voisin nyt kuvata tän teille. Ja niin, mun iPhone on siis iPhone 4S. Ja tässä on tällaiset paljettikuoret, jos mä tykkään tosi paljon. Ja mä en ehkä tykkää niin paljon, kun se on musta. Mutta se ei mua nyt niin paljon haittaa, koska kuitenkin se on iPhone. Mut joo, siirrytään siihen videoon. Mun iPhoneissa on vaan 2 sivua sen takia, että mä en halua liikaa sivuja mun puhelimeen. Eli eka rivillä mulla on vaan viestit, kalenteri, kuvat ja kamera. Seuraavalla mulla on sää, kello. Ja täällä mulla on pari herätystä. Että mä herään varmasti, kartat ja videot. Muistiinpanot, muistutukset, pörssi ja Game Canter. Ja muistiinpanoissakaan mulla ei ole muuta kuin tää, missä lukee noi kelloajat, missä alkaa mikäkin ohjelma. Sitten on noita, joita mä en käytä niinkään usein, paitsi App Store, joka on iPhonein, jota ei löydy esim. LG:stä tai Samsungista. Ja sitten on asetukset. Ja nämä on näitä perusasetuksia. Mulla on muuten pari noita, mitä pitäisi päivittää. Seuraava sivulla mulla onkin vaan tällainen, missä on näitä turhia. Esim. Yhteystiedot, laskin, kompassi, lehtikioski ja saneli, joita mä en käytä ikinä, paitsi laskint välillä. Ja sit on vaan mun pari peliä, eli toi ankkapeli, Subway Surf, Aviary ja Treeni, jota mä käytän tosi usein. Sitten FaceTime, jota mä käytän ihan päivittäin. Sitten on YouTube, ja YouTubessa mä vaan käyn katsomaan noita videoita tälleen, että se on ihan päivittäisessä käytössä. Sitten on somet, ja te voitte käydä seuraamaan mua sosiaalisissa medioissa, jotka menee tonne alas infoboksiin. Siellä on esim. Snapchat, Twitter, Instagram, Kiki, WhatsApp ja Spotify. Ja mä voin kertoa mun Spotify-nimenkin tuolla alhaalla. Ehkä sieltä voitte käydä sitten seurailemassa. Ja sitten on Facebook, josta ette voi seuraa, koska mä en kerro mun Facebook-nimeä. MTV Katsomo. Jos mä käyn kattoo sit ohjelmia, joita mä en oo kerinyt esimerkiksi telkkarissa kattoo, niin niitä mä käyn sit siellä. Ja sit on vaan mun joogatreeni. Ja tässä oli mun iPhone, tässä ei oo mitään ihmeellistä. Mulla on sama taustakuva tää alkunäytös ja sit lukitusnäytös. Ja sit täällä alhaalla on vaan puhelin, email, Safari ja musiikki. Ja musiikissa mulla ei ole mitään, koska mä en oo käyttänyt musiikkia vielä tässä puhelimessa. Eli tässä oli tää video, että te tykkäsitte ja painakaa tietenkin peukut ylös. Ja ehdotelkaa ton alas kommentteihin, mitä videoita te haluaisitte. Ja niin, nähdään ensi videossa. Moi moi!